Kiitoksia, kiitoksia oikein paljon ja tervetuloa mukaan seuraamaan biologian viitoskurssiin kuuluvaa luentoa haulikkosekvensoinnista. Meillä on ollut tähän mennessä puhetta geenikirjastoista siinä yhteydessä, kun lähetti RNA-molekyylejä eristettiin jostakin solunäytteestä käyttäen hyväksi poly-A-häntiä, jotka sinne lähetti-RNAan toiseen päähän laitetaan. Tämä antaa mahdollisuuden siihen, että suodattimella, jossa on tälle komplementaarinen emäsjärjestys, eli tuollainen poly-T, solukkonäytteestä saadaan nimenomaan nämä lähetti-RNA-molekyylit talteen, ja sitten käyttämällä viruksista eristettyä käänteistranskriptaasi-proteiinia voidaan taikoa tämä kyseinen lähetti-RNAssa oleva emäsjärjestys DNAksi, ja näin saadaan sitten missä tahansa solukkonäytteessä nimenomaan siinä toimivien geenien kopiot talteen. Ja niitä voidaan sitten PCR:llä monistaa ja varastoida vaikkapa imupapereina sitten pakastimissa. Ja näin saadaan siis tuollainen geenikirjasto. Näitä geenikirjastoja kutsutaan nimellä cDNA-geenikirjastot, koska ne on tehty nimenomaan tällaisella lähetti-RNA-menetelmällä, jossa todellakin tuloksena on ikään kuin tällainen komplementaarinen emäsjärjestys. Eli tälle lähetti-RNAlle käänteinen emäsjärjestys. Siksi se on tällainen cDNA-kirjasto. Sinänsähän tämä on ihan käyttökelpoinen, aivan normaali tuollainen geenikirjasto. Se on vaan tehty tämmöisellä käänteistranskriptaasimenetelmällä. Näissä komplementaarista DNAta sisältävissä geenikirjastoissa on kuitenkin se hauska piirre, että niihin tulee ainoastaan proteiinin rakenneohjeena toimiva emäsjärjestys. Kuitenkin monesti ainakin yhtä kiinnostava seikka DNAta koskien ovat näiden geenien säätelyjaksot. Esimerkiksi vaikkapa promoottoriosat, enhancerit, silencerit, kaikki nämä hienot DNAn osat, jotka sijaitsevat itse tuon proteiinin rakenneohjeosan ulkopuolella. Ja komplementaarista DNAta tekemällä me emme pääse näihin säätelyjaksoihin käsiksi, mutta jos ne kiinnostaa, niin silloin tehdään niin sanottu genominen geenikirjasto. Ja nyt tämä genomihan on yksilön kaikki geenit, suomennettuna siis. Tarvitaan sitten DNA-näyte, jossa on kokonais-DNA. Tällainen DNA-näytehän on varsin massiivinen. Ihmiselläkin on suurin piirtein 30 000 geeniä jokaisessa solun tumassa, ja sitten vielä kaiken lisäksi siellä on suuri määrä älämölö-DNAta, eli geenien säätelyosia ja rakenneosien ulkopuolelle jäävää siansaksa-DNAta. Ja genomisiin geenikirjastoihin kaikki tämä DNA varastoidaan. Tämän suuren DNA-määrän vuoksi genomiset geenikirjastot perustetaankin sitten bakteeriviljelmiin. Meillä on tuolla verkkomateriaalissa tämän näköinen kuva, jonka käyn tässä nyt lävitse ihan pikaisesti. Ensimmäinen vaihe on se, että otetaan solukkonäyte, josta pestään pois kaikki muut molekyylit kuin nukleiinihapot. Toisin sanoen DNA ja RNA ovat nukleiinihappoja ja ne jätetään tuohon jäljelle. Vielä voidaan vaikkapa tuolla poly-T-suodattimella pesaista siitä nukleiinihapponäytteestäkin kaikki lähetti-RNA-molekyylit pois niin, että jäljelle jää pelkkää DNAta. Ja tässä nyt on meillä sitten tällainen ikään kuin kaavamainen esitys siitä, että tuossa olisi nyt jonkun solukkonäytteen kokonais-DNA. Se monistetaan seuraavassa vaiheessa ihan tuolla tutulla PCR-menetelmällä,
Ja käytetään siinä vielä ihan sitä symmetristä PCR:ää, jossa molempia juosteita kopioidaan tasapuolisesti. Ja tämä näyte pilkotaan seuraavaksi jollakin restriktioentsyymillä. Tässä kuvan seuraavassa vaiheessa näkyy nyt näitä pätkityn DNA:n palasia. Ja nyt tuohon tietysti kelpaa ihan mikä tahansa restriktioentsyymi. Pilkottaessa DNAta restriktioentsyymeillä sinne DNAn päihin, tuohon katkaisukohdan molemmille puolille, jää niin sanottu sticky end. Jos nyt vain valitaan sellainen restriktioentsyymi, joka sticky end pään sinne muodostaa. Esimerkiksi vaikkapa tällaisessa emäsjärjestyksessä tuohon katkaisukohtaan jää toiselle puolelle emäsjärjestys TAGC ja sitten tälle toiselle puolelle jää emäsjärjestykseksi ATCG. Ja mikäli me nyt ihan samalla restriktioentsyymillä katkaisemme jonkun toisen DNA-jakson, niin sinne muodostuu näille kummallekin sticky end päälle yhteensopiva emäsjärjestys senkin katkaisukohdan molempiin puoliin. Ja tällä periaatteella voidaan näitä pilkkeitä, joita tuosta kokonais-DNAsta saadaan, liittää plasmidi-DNA-molekyyleihin. Mä olen tähän kaavakuvaan seuraavaan kohtaan oranssilla merkinnyt nyt tuollaiset bakteereiden suosimat rengasmaiset DNA-jaksot, jotka on katkaistu samalla restriktioentsyymillä kuin tuo meidän edellä tekemämme pilkkeistö. Ja nyt nämä pilkkeet sitten ihan itsestään liittyvät näihin sticky end -päihin, kun ne vaan pannaan samaan koeputkeen ja vähän ravistetaan omas kakas, på svenska alltså. Tällaisia rengasmaisia DNA-jaksoja eli plasmideita bakteerit ottavat mieli hyvin sisäänsä ihan vapaaehtoisesti. Tätä sisäänottoa voidaan myöskin kiihdyttää vaikkapa tietyillä suolokäsittelyillä. Ja tässä kuvataulun seuraavassa vaiheessa meillä sitten on tällainen bakteeri, jossa on sen bakteerin ihan oma, ikioma rengasmainen DNA, tavallaan bakteerin oma kromosomi, ja sen kaveriksi sitten bakteerin on päätynyt tämän meidän pilkkomamme DNAn yksi pätkä liitettynä plasmidiin, tuohon oranssiin jaksoon. No kun näitä plasmideita liitetään nyt tuollaiseen bakteeriviljelmään, niin sen jälkeen se laimennetaan ja siitä tehdään viljelmiä bakteerimaljoille, tällaisille petrimaljoille. Ne on tuollaisia kämmenen kokoisia pyöreitä maljoja, joissa on agar-hyytelöä kasvualustana. Ja kun se riittävän laihana seoksena levitetään tämä kyseinen näyte petrimaljalle, sinne alkaa muodostua bakteeripesäkkeitä, joista jokainen on saanut alkunsa yhdestä ainoasta bakteeriyksilöstä. Ja näin on mahdollista sitten myöhemmin tunnistaa bakteeripesäkkeitä, joissa on jokin ihan tietty siirros-DNA-jakso. Jos me tehdään tälle jollekin tämmöiselle siirros-DNA-jaksolle ominainen geenikoetin, niin silloin me voimme sen täältä sitten tunnistaa täältä bakteeripesäkkeistä. Ja se tapahtuu sitten sillä tavalla, että tuohon bakteerimaljan päälle levitetään pyöreä pieni nailonkelmu, johon tulee jokaisesta pesäkkeestä pieni painautuma. Sen jälkeen näiden pesäkkeiden sisältämät kaikki muut molekyylit liuotetaan pois, paitsi DNA. Ja nyt kun me tämän jälkeen sitten huljutamme tätä nailon kelmua meitä kiinnostavan DNA:n perusteella tehdyssä geenikoetin liemessä, niin nämä meidän geenikoettimemme kiinnittyvät tässä muovikalvolla ainoastaan niiden pesäkkeiden kohdalle, joissa sitä meidän kiinnostuksemme kohteena olevaa DNA-jaksoa esiintyy. Ja me voimme sitten vertailemalla tätä kasvatusmaljaa ja sitä meidän muovikelmuamme jäljittää täältä, että mikä se pesäke nyt oli, jossa juuri tämä kyseinen DNA-jakso on, ja ottaa sen sitten vaikkapa tarkempaan viljelyyn,
ja sitten eristää sieltä jälleen tämä meidän siirretty DNA-jaksomme taas kerran sillä samalla restriktioentsyymillä. Kun plasmidit katkaistaan, niin se DNA sieltä sitten irtoaa. Viime vuosina on tullut tavallaan muotiin selvittää ihan tällaisia kokonaisgenomisia emäsjärjestyksiä. On jo saatu selville vaikkapa ihmisen kaikkien kromosomien sisältämät emäsjärjestykset ihan täysin koko kromosomien matkalta. Tässä nyt on vaikka tämmöinen kuvitteellinen emäsjärjestys nyt pieneltä osin. Samaten hiiren kokonaisgenomi on luettu. Taitaa olla niin, että makakiapinaltakin se on luettu. Monilta bakteereilta tunnetaan niiden kokonaisgenomi. Ja tällainen kokonaisgenomin lukeminen yksittäisinä yhtenäisinä DNA-jaksoina on aivan mahdoton urakka. Ne on niin hirveän pitkiä molekyylejä, että se ei onnistu. Mutta tässä käytetään lyhyiden askelten menetelmää, josta käytetään nimitystä haulikkosekvensointi, eli shotgun sequencing. Tässä on ajatuksena oikeastaan se, että tehdään useampia tuollaisia genomisia geenikirjastoja alkuunsa. Kun on saatu tällainen kokonais DNA-näyte tuolta jostakin solukosta talteen, sitä monistetaan ensin PCR:llä. Ja kun meillä on sitten tällaista monistettua DNAta runsain mitoin, niin jaetaan tämä DNA useampaa eri koeputkea, ja mitä useampia niitä on, niin sen parempi. Tässä näitä nyt on vaikkapa 4 tällaista koeputkellista tätä kokonais-DNAta. Pannaan tuohon hienosti koeputket näkösälle. Jokaiseen tällaiseen koeputkeen seuraavaksi viritellään restriktioentsyymeitä. Kuitenkin niin, että tänne tulee restriktioentsyymi ykköstä. Se voi olla mikä tahansa restriktioentsyymi. Seuraavaan koeputkeen tulee vähän erilaista restriktioentsyymiä, seuraavaan koeputkeen taas vähän erilaista ja seuraavaan koeputkeen vielä vähän erilaista, ja näitä todella voi olla nyt vaikkapa 10 erilaista restriktioentsyymiä jokaiselle omalle DNA-näytettä sisältävälle koeputkelleen. Näistä putkista valitaan sitten yksi, ihan mikä vaan. Tuosta vaikka tuo putki voitaisiin ottaa lähempään tarkasteluun. Ja sen sisältämä DNA-pilkkeistö asetetaan elektroforeesin läskille. Tuossa on läski. Ja nyt täältä sitten alkaa muodostua näitä raitoja. Näistä elektroforeesiläskillä olevista raidoista otetaan sitten mikä tahansa lähempään tarkasteluun, vaikkapa tuo raita tuossa, ja tehdään sille ihan normaali sekvensointi tuolla Sanger-menetelmällä, joka meille nyt oli sitten jo tuttukin. Tätä kyseistä raitaa jälleen siis monistetaan PCR:llä, ja sitten Sanger-menetelmässä se jaettiin 4 eri koeputkeen, ja jokaiseen näistä koeputkista tulee sitten vähän erilaista dideoksynukleotidia. Ekaan tulee vaikka dideoksy A ja seuraavaan dideoksy T ja seuraavaan dideoksy C, viimeiseen dideoksy G. Ja nyt näille kullekin putkelle vedetään sitten epäsymmetristä PCR:ää yhdet kierrokset, ja sen jälkeen taas nämä jokainen laitetaan läskille, niin että on 4 rinnakkaista läskiä, ja sieltä saadaan selville sitten emäsjärjestys, että mikä se oikein onkaan. Me pannaan tähän nyt vaan nämä, ikään kuin nämä läskit rinnakkain, 4 erilaista läskiä, ja jokainen putki pannaan sitten erikseen elektroforeesiin, ja täältä me voimme sitten näistä raidoituksista lukea sen, että jaha, mikäs tämä meidän genomisesta geenikirjastosta eristämämme yhden pilkkeen emäsjärjestys oikeasti on. No, tästä kyseisestä pilkkeestä, kun saamme tällä tavalla selville emäsjärjestyksen, voimme sitten tehdä geenikoettimen,
No kun olemme nyt valmistaneet sitten geenikoettimen yhden tällaisen pilkkeen osalta, niin näistä kaikista koeputkista, jotka me siinä ensimmäisessä vaiheessa teimme, erilaisilla restriktioentsyymeillä muodostetaan jokaisesta genominen geenikirjasto. Palautan siis mieleen tämän meidän aikaisemman kuvaamme, jossa oli tämä genomisen geenikirjaston perustamisidea, eli me olemme pilkkoneet nytten monella eri restriktioentsyymillä sitä meidän monistamaamme genomista DNAta, ja meillä on ne toisistaan riippumattomina koeputkinäytteinä sitten nämä vähän erilaista pilkettä sisältävät näytteet. Ja jokaisesta niistä tehdään genominen geenikirjasto. Ja nyt näissä genomisissa geenikirjastoissa kussakin on suuri määrä maljoja, jotta voimme varmistua siitä, että jokainen siinä näytteessä oleva geeni päätyy johonkin bakteeriin. No kun me nyt olemme valmistaneet sitten geenikoettimen ihan yhtä tiettyä DNA-jaksoa varten, niin me lähdemme sitten hakemaan tältä aivan valtavalta viljelmältämme niistä eri maljoista, että mistä kaikista maljoista me löydämme sitten tälle geenikoettimelle yhteensopivan DNA-näytteen. Ja kun meillä näitä kasvatusmaljoja nyt voi olla kymmeniä, varmaan parhaimmillaan niitä voi olla satojakin, niin on todennäköistä, että sieltä löytyy sitten useampiakin maljoja, joihin se meidän geenikoettimemme sopii. Ja niiltä maljoilta me otamme kultakin sitten erikoistarkasteluun ne pesäkkeet, jotka siihen meidän geenikoettimemme natsasivat. No kun nämä viljelmät on tehty eri restriktioentsyymeiden tuottamista pilkkeistä, niin täällä on odotettavissa sellainen tilanne, että esimerkiksi tässä kyseisessä pesäkkeessä tuossa, jos ajatellaan, että siihen se meidän geenikoettimemme passasi, niin siellä on DNAta, joka onkin pilkkoutunut tietenkin hieman eri kohdasta kuin siinä meidän alkuperäisessä DNA-näytteessämme, mutta se meidän alkuperäinen DNA-näytteemme niin saattaa esimerkiksi vaikkapa olla tuon kyseisen katkelman mittainen pieni jakso. Ja nyt kun se meidän geenikoettimemme osuu tuohon kohtaan, niin me pystymme tämän vähän isomman DNA-pätkän tässä analysoimaan jälleen sitten kuitenkin Sanger-menetelmällä. Ja näin me saamme nyt sen meidän äsken sekvenssoimamme jakson lisäksi tietää hieman näitä muitakin sen ympärillä mahdollisesti olevia emäsjärjestyksiä tästä näytteestä. Ja taas niiden perusteella me voimme rakentaa uuden geenikoettimen niin, että tehdään vaikkapa tuossa olevien emästen perusteella geenikoetin. Ja jälleen nailon kelmulla käydään lävitse seuraavassa vaiheessa siellä viljelmässä olevia kasvatusmaljoja ja havaitaan, että jaha, tämän perusteella tehty geenikoetin toimii nyt esimerkiksi vaikkapa tuohon pesäkkeeseen ja otetaan taas sitten siitä pesäkkeestä restriktioentsyymillä irti DNA-jakso ja nyt on todennäköistä, että se DNA-jakso esimerkiksi niin saattaa olla vaikkapa tämän mittainen. Ja tässä DNA-jaksossahan nyt tämä meidän geenikoettimemme kattaa vain tuollaisen pienen osuuden tuon välin. Mutta tämä jakso kokonaisuudessaan on taas sen verran lyhyt, että me voimme pistää tämän nyt seuraavassa vaiheessa Sangeriin. Ja Sanger-menetelmällä voimme taas tehdä geenikoettimen, joka sopii tässä kyseisessä DNA-jaksossa jommassa kummassa päässä oleviin emäksiin, vaikkapa noihin. Ja jälleen tällä geenikoettimella käydään kaikki nämä viljelymaljat lävitse ja havaitaan, että ahaa, siihen geenikoettimeen sopiva DNA-jakso löytyy vaikkapa tuosta pesäkkeestä. Ja jälleen irroitetaan tuosta pesäkkeestä siinä oleva DNA-jakso, joka puolestaan saattaa sitten kattaa vaikkapa tuollaisen
pätkän sitä alkuperäistä genomista DNAta. Ja sehän oli siis tuo, se meidän geenikoetintamme vastaava osuus. Ja nyt jälleen tämä koko DNA-pätkä laitetaan seuraavaksi Sangeriin. Tästä tulee tämmöinen hurja juttu. Ja siellä Sanger-menetelmällä saadaan selville tämän jakson jommassa kummassa päässä oleva emäsjärjestys. Ja nyt taas sen perusteella tehdään geenikoetin, jota käydään sovittamassa tänne näiden tuhkimoiden jalkoihin, että keneltä se nyt löytyy se semmoinen sopiva vastakkainen emäsjärjestys. Ja näin, tällaisten eri restriktioentsyymeillä irroitettujen pilkkeiden sisältämät päällekkäisyydet toimivat avaimena, jonka avulla sitten nykyään tietenkin tietokoneavusteisesti saadaan lopulta selville se kokonais-DNAn emäsjärjestys. Tämä on hirveän työläs, hyvin virhealtis prosessi ja sen takia tällaisia kokonaisgenomin sekvensointeja tehdäänkin sitten maailmanlaajuisesti. Siellä voi olla kymmeniä tiedemiesryhmiä, joista hyvin monet sekvensoivat täsmälleen samoja DNA-näytteitä niin, että jos joku tekee virheen, niin sitten on aina olemassa joku toinen tutkijaryhmä, jonka avulla havaitaan, että aha, tässä meillä on nyt tullut erilainen emäsjärjestys. Joten tämä täytyy nyt sitten varmaan uusia tämä sekvensointi, jotta päästään tästä ristiriitaisesta tuloksesta selvyyteen. Ja siihen voi sitten vierähtää todellakin parhaimmillaan useita vuosia. No, tämä haulikkomenetelmä on tietenkin tosiaan hiukan kömpelö ja suuritöinen. Ja nyt ollaankin sitten kehittämässä ihan automaattisia lukulaitteita, jotka taas perustuu aivan tuollaiseen nanoteknologiaan, että yritetään kehittää semmoisia suorastaan ikään kuin suuttimia, jotka olisi niin kapeita, että sinne mahtuu vain yksi DNA-molekyyli pitkittäin virtaamaan semmoisen suuttimen läpi. Ja sitten erilaisten optisten valon aallonpituuden muutoksiin perustuvien seikkojen avulla voitaisiin sitten päätellä, mitkä emäsparit siellä oikein esiintyy.